Olen uraohjaaja Minna Tuominen. No, uraohjaukseen voi tulla esimerkiksi, jos sä oot miettinyt koulutukseen hakeutumista tai jotenkin vaan uutta suuntaa, uravaihtoehtoja tai mahdollista alanvaihtoa. Se voi olla esimerkiksi itsetuntemuksen vahvistamista tai apua työnhakuun, apua koulutukseen hakeutumiseen. Myöskin niitä osaamisen kehittämisen tarpeita pohditaan, että välttämättä ei vaadi esimerkiksi pitkää koulutusta, että aukeaisi uusia ovia, vaan mietitään, että mikä se on se pieni lisäjuttu, jonka tarvitset. Oikeastaan se riittää, että on kiinnostus siihen oman tilanteen pohdintaan yhdessä uraohjaajan kanssa. Lähdetään keskustelemaan siitä tilanteesta ja tavoitteista. Ja tavoitteiden ei tarvitse olla mitenkään selkeätkään, että siinä yhdessä sitten nimenomaan niitä voidaan selkeyttää. Uraohjaukseen voi varata ajanvaraussivustolta, Työhämeen sivuilta. Tai sitten toki, jos olet keskustellut juuri vaikka oman työnvälittäjän kanssa, niin hänelläkin on mahdollisuus laittaa meille pyyntö eteenpäin, että me voisimme ehdottaa aikaa. No, tällä hetkellä meitä voi tavata ainakin Pöölissä, Ammattiopisto Tavastiassa, Ohjaamolla, Hattulan toimipisteessä ja Forssassa, Virtaamossa ja Forssan ammattiinstituutissa. Halutessasi voit toki esimerkiksi ottaa mukaan koulu- ja työtodistukset, että voidaan niitä yhdessä tutkia. Voit miettiä etukäteen ainakin kysymyksiä, että mihin sä haluaisit vastauksia, mihin kaipaat apua. Joo, ollaan kyllä saatu palautetta ainakin siitä, että on herännyt uusia ajatuksia, ideoita. Myöskin voinut toivo herätä, että on niitä mahdollisuuksia enemmän kuin oli uskaltanut ajatellakaan. Jos haluat jutella sun tulevaisuudesta, sun erilaisista mahdollisuuksista ja mitä kohti haluat lähteä ja mitä apua siihen tarvitset, niin silloin on hyvä hetki tulla uraohjaukseen.